Cybex Priam Style on vaunujen tyyli-ikoni. Nämä on ketterät, käytännölliset ja superhelpot käyttää. Nämä liikkuu kätevästi kaupungilla pyöriessä, mutta toimii loistavasti myös maastossa. Vaunukokonaisuuteen kuuluu vaunujen runko, vaunukoppa, ratasistuin, sadesuoja vaunukopalle, sadesuoja ratasistuimelle, 2 adapterit, toiset tälle vaunukopalle, toiset turvakaukalolle sekä vaunuihin integroitu aurinkosuoja. Näissä on 4-pyörän jousitus, mikä jeesaa hankalammassa maastossa. Ja renkaat on foam-täytteiset, eli huoltovapaat, ei tarvitse pumpata eikä ne voi puhjeta. Lisäksi tuossa on tommonen kumipinnote, mikä ei kerää lunta itteensä. Eturenkaat saa lukittua sekä eteen että taaksepäin. Lisäksi tuolla eturenkaan ja ripustuksen välissä on tosi hyvin tilaa, eli vaikka olisi oikein jotakin tarraavaa moskaa maassa, niin tämä eturipustus ei mene tukkoon. Tavarakori on helppo avata magneetein. Siellä on hyvin tilaa ja painoraja on 5 kiloa. Seisontajarru on helppo napata sekä päälle että pois, myös sandaalit jalassa. Työntäjä saa helppo säätää yhdellä kädellä ja tämä sopii tosi monenmittaisille työntäjille. Tämä saa myöskin kokonaan edestä pois, jolloin tämä on tosi kompakti vaikka julkisilla liikkuessa tai pienissä hisseissä. Tässä setupissa leveyttä on 60 senttiä ja pituutta 88. Vaunukopan kuomusta löytyy lisälippa, mikä yhdessä vaunukopan peitteen kanssa suojaa lasta ihan älyttömän hyvin. Täällä päällipuolelta löytyy tarviketasku ja 2-suuntaisten vetoketjujen ja magneetin avulla tämän jalkopää saa avattua auki ja täältä löytyy myös säilytystilaa. Lisäksi täällä kopan etupuolella on pientarviketasku. Vaikka vaunukopan kuomu on älyttömän pitkä, tämän integroidun Sunsail vaunuverhon ansiosta saadaan suojattua vauvaa auringolta, tuulelta ja hälyltä vielä entistäkin paremmin. Kuitenkin antaa ilmavirran kiertää tuonne vaunuihin. Tän saa tarvittaessa vetskalla irti. Vaunukopasta löytyy Sky Window sekä Panorama Window, millä saadaan hengittävyyttä tuonne vaunukoppaan. Vaikka aurinko paistaisi korkeammalta, ylemmän ikkunan saa suljettua ja tuolla pääsee edelleen vaihtuu ilma. Nämä ikkunat on käteviä myös lapsen viihtyvyyden kannalta. Monesti muutaman kuukauden ikäisenä muu maailma alkaa kiinnostaa jo siinä määrin, että tuolla on kiva katsella vaikka vatsallaan köllötellen muuta maailmaa. Koppa ei tarvitse irrottaa kasauksen aikana, eli se on älyttömän helppo taittaa pois tieltä vaikka auton perään. Mikään kangasosista ei koske maata, eikä sun tarvitse kyykkiä maan rajassa. Tämä vaunukoppa on ihan älyttömän tilava, noin 80 senttiä sisämitoiltaan. Täällä on puuvillainen patjanpäällinen ja memory foam patja, mikä mukautuu lapsen mukaan. Kaikki kangasosat pystyy irrottamaan pesua varten ja tänne mahtuu hyvin kesävauvalle ilma kiertämään ja talvivauvalle lämpöpussia lämmittämään. Vaunukoppa on superhelppo irrottaa memory-nappien avulla. Ja kun kaukalo halutaan kiinnittää tuonne runkoon, vaihdetaan vaan noiden kopan adaptereiden tilalle paketissa mukana tulevat kaukaloadapterit. Ja se on siinä. Vaunukoppaa voi käyttää myöskin matkasänkynä ja näiden kaarevien jalasten ansiosta tätä voi myös keinutella kevyesti. Ratasistuimessa selkäosaa ja jalkaosaa pystyy säätämään erikseen, eli tämän saa ihan täyteen flättiin makuuasentoon. Kuomuista löytyy vetoketjun takaa jatkokappale, minkä lisäksi täältä löytyy toisen vetoketjun takaa toinen jatkokappale, minkä ansiosta myös täysmakaavassa asennossa tämä on ihan supersuojaisa. Ratasistuin on käännettävissä myöskin toistepäin ja siinä vaiheessa tämän koko homman pystyy kasata yhtenä pakettina. Ihan supernäppärää. Toi istuinosa on muutenkin tosi tilava. Painoraja on 22 kiloa, eli menee jopa noin 4 ikävuoteen saakka. Täällä jalkatuessa muotoiluavulla on mahdollistettu se, että myöskin pitemmän lapsen jalat mahtuu tonne mukavasti ja kantapäitä voi lepouttaa helposti jopa tuohon runkoputkissa. Nämä valjaat on helposti säädettävissä, eli yhdellä vedolla saadaan kiristettyä valjat napakasti ja myöskin korkeussäädön pystyy tehdä portaattomasti. Turvakaari puolestaan on nivelletty niin, että se on helppo napata edestä pois, kun pistetään teffaa penkkiin. Ei tarvitse kurakenkien kanssa hilata istuinosaa pitkin lasta kyytiin. Myös ratasistuimen kuomusta saadaan avattua tuuletusaukko. Ratasistuimen selkänojasta löytyy tilava tasku. Tämän rungon pystyy taittamaan myöskin 2-pyörätoiminnolle, jolloin tällä pystyy mennä myöskin portaita pitkin. Tätä samaa toimintoa voi käyttää myöskin lumessa tai hiekassa. Priamissa on erityisen paljon näitä yhden käden toimintoja, eli melkein kaiken pystyy tehdä joko kädet taskussa tai ehkä luonnollisemmin lapsi kainalossa. Nämä super monipuoliset, mutta käytössä yksinkertaiset Cybex Priam Style yhdistelmävaunut voi myös modata just omaan luukkiin sopiviksi.
Sä voit valita 3 runkoväristä, Matte Blackista, Chromesta ja Rose Goldista mieluisimman, ja kangasvärejä löytyy vaikka millä mitalla. Sä voit periaatteessa napata vaikka vaunukopan ja rataskankaan eri värillä. Ja hei, myös tavarakori matchaa sit näihin kankaisiin. Mikä on sun lemppariväri?